Laihialta Mika, hei! Tervetuloa Myytin murtajaisiin! Suomen talvet ovat yleensä synkkiä ja pimeitä, mutta Laihialla tästäkin vuodenajasta osataan ottaa ilo irti. Talvisin voi harrastaa myös sisätiloissa. Täällä vesi on reilusti yli jäätymispisteen. Talvella Suomessa leivotaan tulevaisuuden sankareita. Täältä Laihialtakin on mahdollisuus vaikkapa NHL. Nyt juuri ei tule ketään mieleen, mutta eihän sitä koskaan tiedä.